Jes, nyt on käynyt niin, että on greeni missattu lähestymisellä ja itse asiassa vähän short sideattu sikäli, että pallo on aika paljon alempana kuin greenin pinta, 3 metriä greeniä käytössä. Ja riippuen vähän pelaajasta, minkälaista lyöntiä tähän valitsee. Mä oon ottanut nyt 3 mailaa mukaan ennen kuin teen varsinaista päätöstä, mikä lyönti lähtee. Täällä on 5-8, rauta 9 ja rauta 6.